Moikka kaikille! Tässä videossa minä näytän pitkien hiusten tällaisen nopean ja helpon juhlakampauksen. Eli mulla on tässä ensin hiukset ihan auki. Mulla on muutama klipsipidennys tuomassa vähän lisää näyttävyyttä tähän kampaukseen. Eli ensiksi aloitetaan jakamalla nämä hiukset neljään osioon, eli tehdään neljä tällaista ponnaria. Eli ton pääliosan ja laitoin ponnarille tonne vähän vasempaan sivuun, sitten seuraavan osion taas sitten tonne oikealle, ja sitten taas seuraavan ton kolmannen osion tonne vasemmalle ja alimman osion taas tonne oikealle. Eli sitten meillä on neljä tällaista ponnaria, tällaiset kivat tuplasaparot. Sitten jokainen näistä neljästä ponnarista jaetaan kahteen osaan, mutta tehdään nyt sitten aina yksi osio kerrallaan. Eli minä jaoin toin ensimmäisen ponnarin kahteen osaan ja sitten laitoin noi kaikki loput hiukset tuosta edestä pois. Ja tähän kampaukseen tosissaan ei tarvi mitään muuta kuin tollaisia läpinäkyviä kumppareita aika paljon ja sitten ihan tavallisia pinnejä. Eli ideana on nyt laittaa sitten ton noin sellainen 10 senttiä tosta ensimmäisestä ponnarista alaspäin. Laitetaan uusi ponnari. Ja sen jälkeen tämä osio jaetaan tavallaan kahteen osaan niin, että siihen tulee tollainen aukko keskelle. Ja kiepsautetaan toi loppulatva tosta aukosta läpi. Ja sen jälkeen vähän löysytetään tuolta sivuista, että siinä tulee vähän näyttävämmän näköinen. Ja sen jälkeen toistetaan tää sama juttu, eli tosta edellisestä ponnarista noin 10 senttiä alaspäin laitetaan seuraava ponnari. Ja tehdään taas se aukko, jaetaan siis kahteen, tehdään aukko ja sitten kiepsautetaan toi latva siitä läpi. Eli tällä tavalla, kun tekee ja vähän vetelee ja löysyttää noita osioita, niin siihen saa vähän sellaisen kiharretun fiiliksen. Mutta tähän kampaukseen ei tosiaan tarvitse kihartaa hiuksia, koska se voi olla joillekin tosi hankalaa, ei välttämättä osaa kihartaa tai se on aikaa vievää tai mitä nyt ikinä tahansa. Ei vaan ehkä halua käyttää ylimääräistä lämpöä hiuksiin, niin tähän kampaukseen ei tosiaan tarvi sitten kihartaa pohjalle yhtään. Eli tällä tavalla sitten tehdään noi kaikki osiot. Ja riippuen sitten hiuksen pituudesta, niin noita ponnareita voi sitten laittaa kolme niin kuin mulla on, tai sitten vaikka kaksi, jos on vähän lyhyemmät hiukset. Ja loppujen lopuksi meillä pitäisi noista neljästä ponnarista olla yhteensä 8 tällaista osiota, jotka on kiepsutettu sitten kaikki samalla tavalla. Ja sen jälkeen kaikessa yksinkertaisuudessaan niin aletaan ihan pinnillä asettelemaan noita osioita vähän nutturan muotoon tonne. Ja kannattaa tosiaan yrittää vähän eri suuntiin niitä käännellä ja laitella, että siitä tulee vähän mielenkiintoisemman näköinen siitä kampauksesta. Ja mulla ei taaskaan ollut tässä peiliä, että aika summan mutikassa laitoin ja sitten myöhemmin korjailin. Ja tähän kampaukseen tosi hyvin sopii myös kaikki koristeet. Ihan koristepinnit tai sitten minä laitoin ihan sellaisen valkoisista kukista tehdyn pannan,
kiepsutin sitten tohon nutturan päälle. Laitan siitä kuvan sitten tohon loppuun. Tässä alkaisi olla kampaus sitten valmiina. Sitä voi tosissaan ihan reilusti sitten sormilla vielä vedellä ja vähän löysentää, koska toi on aika tukeva, koska siellä on niin paljon niitä ponnareita jokaisen osion välissä. Eli tässä on valmis lopputulos. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Moikka!